No. No. Kun se, eikö se, mikä me tehtiin aluksi, ollut hyvä? No, minkin mielestä. Eikö niin? Sano, että sä tallensit. Tallensin. No, otetaanko se? Eikö se olisi ihan siisti? Olisi, mutta mulla on vähän nyt niinku parempi. Joo. No. Kun. Vittu, kun tää kuvaa. No niin. Miksi tää koko ajan menee vähän myös sun? Eikö niin, ja toivokin tästä tota. Hitto. Tämä on niin turha sippua. Miksi sulla on Apple? No, eikö sais? Tietenkin saa. Mutta miksi? En minä tiedä. Meillä kaikki on. Oikeesti? No joo. Pariko maksoi yhdessä? En minä tiedä. Onko nää muistiinsa? Oh. Joo, niitä on muuten vähän. En tiedä mitä niissä. Mitä hittoja merkkejä noja? Siis, mitä? No tehdään vaan nyt tällaset. Mitä hittoja? Neemo. En minä tiedä. Tää vaan. Miks tää on näin mun kuvaa kuulu? No katsoppa tätä laatua. Niin. Siis se koko ajan tekee tulee.
pitäisi. Voi hitto. Tommi. No? Mä löysin just meidän ratkaisun tähän. Katsotaan. Mitä? En tiedä, mutta kuuluu vielä tänne videolle, mutta tuolla näkyy naapurin penttiä leikkaamassa nurmikkoa. Ei meillä ole penttiä naapurissa. No, naapurissa ei puhu. Onko teillä se puhu? Ei. Nyt on makea. Niin kaikki on. Työkalu. Täyttö. Mikä väri? Violetti. Laita niinku tää violetiksi ja nää vuoret harmaaksi. Tai mitä noin nyt onkaan. Joo. Vai olisiko näin? Joo joo. Tää on siisti. Tehdään vielä pari tommosta. Miksi nää näyttää siltä, että nää olis jonkun ime röllimöky hampaita? Mitä? Tää on semmonen niinku pyöreä suu. Semmonen, no, tommonen. Ja kyllä mä tiedän, mitä sä tarkoitat, mutta niinku semmonen mörösuu. Joo, mutta mitä? No. Hemmettiä. No. No mörön suu. Näyttää vähän siltä. Nää kaksi vähän pienempää. Joo. Tossa. Nyt! Olisiko nyt valmis? No vielä nää sillä pinkillä. Pinkillä. No okei. Miksä nyt noi reunat pinkillä? Kun niitä reunoja pitää olla valkoiset kuin näissäkin on. Joo. Pitää vaihtaa täyttöä. No. Nyt vaihdetaan täyttöä. Mitä hittoa? Voi ei. Noni. No. Ei kun, nyt mä tiedän. Nää meni tälleen. Ne ei oo tuolta reunasta vasta.
Ei ku, oho. No. Vahingossa tein violetin. Voikin. Ne on mitään vittua. Se äsken meni hyvin. Noin! Onko nyt valmis? Ei vielä. Eikö joo? Pinkki. Nyt! On valmis. Vai oota? Elää nyt sano, että... Voi ei. Yes. Näin, nyt mä otan. Miustan. Ehkä mä en näitä kumminkaan. Sinne tulee vaan tapa. Noin. Noin. Miten omasta mielestä mä tässä meni? Tosi hyvin. Sama. Vähän häslinkiä tuli, mutta... No. Joo. No, tää video oli sitten... Auttakaa vaan. No se on siis tollanen on meidän uusi logo ja tää video oli sitten tässä. No heippa.